Karjalaan, Suomeen, vanhoille Karjalan laulumaille, Euroopan unionin itäisimpään kolkkaan, Venäjän rajan kupeeseen. Ihmiset täällä ovat tunnollisia, ahkeria ja vieraanvaraisia. Mukavan leppoiseen luonteeseen kuuluu sosiaalinen taitavuus, naapureista välittäminen ja hyvä yhteismeininki. Suomalainen sisu, ruisleipä ja rehellinen työ. Moderni maaseutu piirtyy horisonttiin perinteitä kunnioittaen. Puhdas luonto, agraarikauden infrastruktuuri ja eksoottisen melankolinen elämäntyyli transformoituu kehittyvien elinkeinojen luovaksi lähteeksi. Maatilayrittäjyyden lisäpalveluna tai tyhjiä tiloja hyödyntäen syntyy marjatiloja, luonnontuotteiden jatkojalostusta sekä tietenkin kansainvälisesti vetovoimaista maatilamatkailua. Okay ladies, this way, tänne päin näin. As you can see, on left side of me there is a navetta, cow-house, and the right side of me there is a sauna. Ladies, let's continue. This way, okay. Suomessa on 58 paikallista toimintaryhmää. Pohjois-Karjalan maakunnan alueelle niistä osuu 3. Vaara-Karjalan Leader, johon kuuluu Valtimo, Ilomantsi, Nurmes, Lieksa ja Juuka. Sitten on Keski-Karjalan kehittämisyhdistys Jetina, johon kuuluu Rääkkylä, Kitee, Tohmajärvi, Wärtsilä sekä Kesälahti. Ja Joensuun alue, johon kuuluu Joensuu, Eno, Liperi, Pyhäselkä, Polvijärvi ja Outokumpu. Karjalainen innovatiivisuus, hyvältä kumpuava inhimillinen luovuus konkretisoituu monella eri tavalla. Alueen kehittämiseen osallistuu monet eri tahot. Yksittäiset ihmiset, yhdistykset, yritykset, julkinen sektori, kaikki yhdessä. Rinta rinta. Leader-hankkeita on tehty palveluauto, rautatie, pieneläinkremaatorio, yritystoimintaa, luontopolkuja. Jos ideat joskus loppuvatkin, puhe ei koskaan. 21 504 kilometriä, 170 000 asukasta, 18 kuntaa, tuhannet lammet, järvet ja joet, kaikki toivottavat teidät tervetulleiksi. So, this is North Karelia. We are waiting to see you in September. Welcome to Joensuu Hotel Kimmel. NCDC, North Karelian Development Channel.